päätit sitten rohdata tänne studiolle koko omaisuutesi? No on tässä vähän naapureiltakin. Miksi? No kun piti näyttää, että EB voi ottaa 2 matkalaukkua ja käsimatkatavarat ilmaiseksi. Ja kuljettaa ne muitakin tavaroita edullisesti. Miksi sulla on näin paljon tavaraa? Ja miksi mulla on näin paljon tavaraa? No kun EB voi ottaa paljon tavaraa. Niin kuin tuon sun likapyykkis. Jos me vaan otetaan sen käsikirjoituksen mukaan. Matkusta tilavasti Express-bussilla. Lipun hintaan sisältyy aina 2 matkalaukkua ja käsimatkatavarat. Kuljetamme myös suurempia matkatavaroita aina polkupyöristä lumilautoihin ja lasten vaunuihin. Kiitos. Se meni hyvin. Perille asti.